Seuraavana päihipäiviin saakka. Eli laivat lähtivät tästä lähinnä, kun oli tuo Riihimäki-Pietarin ratapi ja sivuraide toi sitten ihmisiä tänne satamaan. Varkaudessa tehtiin ja antoivat sitten järven nimen tosiaan tuon laivan. No, joo. Aika monessa laivassa on jäänyt yksi. No niin. Alkuperäinen. No. Hienolta näyttää, tässäkin tekemistä. On siinä ollut. Tuo on oikeastaan toinen versio jo tuosta samasta pöydästä. Kähtoo noin puut, että ne ei kestä tuossa auringon paisteessa. Niin, niin. Pitää joka vuosi öljytä aika hyvin. Joo. Tässä on Scanian kuorma-automoottori, mikä on marinoitu. Konemies koko ajan tuolla. Ei tarvi olla, että kyllä sitä ihan ohjataan niin. Komentosillalta. Niin.
siinäkin on kaksi vielä. Haluaisin, mutta tota, jos semmoista niinku viittä solmuja on. Se on ihan hyvä. No, menikö se Aristo? Joo, meni. Vai pohjakoulussahan puntit on vaan, kaikki muuten vai? Nyt vielä lähtee se tossa, niin mulla jäi yksi vuotaan silloin pari vuotta sitten. Se on 2 vuotta vuotanut, mä ootin, että se ruostus, mutta ei se ruostunut umpeen. Ootko sä ootin tuopia uusilla? Ei. Sä on kato 2001 tuopia. Aa, niin. Se on hyvässä kunnossa. Ei siellä ole mitään. Joo, tämähän on ihan hienon näköinen. Joo, täällä on lämmö. Tarkeneekin vaikka. Älä koske mihinkään, on kaikki kuumia. Joo, ei. Joo, ei tee mieltä koskea. Joo, tää on ihan kiva. Hyvä tuoksu. Niin. Rasvan tuoksu on selvä, joo. Ja kunnon... Tuo tänne vaan, mä oon vähän pois. Joo. Kiva juttu, kiva juttu. Mikäs tässä sylinteritilapuus tässä hörkönä, sanotaanko sitä sellaista jotenkin? Indikoinnuna sanotaan. Niin, hevosvoimat niin. On 87 indikoitua hevosvoimaa, mutta sylinterin tilavuutta ei ole mitään ole. Kyllä se jostain löytyisi varmaan. Mitäs sellainen sitten paine on sitten sylinterissä, mahtaa hörryn paine olla maksimissaan? 9 kiloa, meillä on 9,5 kiloa on tota, kattila maksimipaine. Joo. Kiitos. Kiitos, kun kävit. Joo. Oli mukava nähdä. Mä koska juttuja kuullut monesti miehestä, mutta... No niin, hyvä. Moi. Panetta pitää vähän rasvailla aina välillä. Seurata vesiä kattilassa ja tulia ja paineita. No niinhän se on. Joo. Tämä on kyllä hieno homma, että pääsee tänne sisällekin. Joo. Varo vasta. Joo. Joka paikka on kuuma. Kone on niin, siinä on, eikö tässä ole kaksi? Joo, komporikoneessa. Korkean painosylinteriä matalaa. Joo. Näitähän ne suuri osa on. Jos me lähdetään aamulla, niin ei voi. Kato, me ei voi niin nopeasti nostaa paineita. Meidän pitää tehtävä yö tuli ja katso, että se paine pysyy niin kuin ylhäällä. No jos siis kylmästä, niin me ylös on sitä valmiita.
että niinku kaksi vuorokautta lähdetään yöksi, laitetaan kuinaksi niin ja no joo, siis kyllähän tämäkin lähtenisi, mutta sitten ei saa lämmittää niin nopeasti. Siellä se vesi ei kato, veden pitää niin tasaisesti lämmittää. Se muuten sinne tulee vikoja, se on vaarallista. Mä en tiedä, onko se mitään, mutta se on aika mukava. Menee, joo. Joo, ja tämä painaa varmaan 50 tonnia tämä yhdistelmä. Joo, että vaikka tämä on niinku pienen näköinen tässä, mutta, tää on niinku niin, mutta tässä on 2 metriä syväystä. Et vaikka tämä on pienen näköinen järvessä tämä laiva, niin kun tämä nostetaan maille, niin sieltä tulee se pöliä meidän. Joo, toi on niin painava, kato tuota höyrykone ja kattila, niin ne on niin painavat. Niin. Ei ole, se on, se ei ole puri, se on tähän. No missä muuten taas siis se ei tullut? Aurulta. Joo. Lähetään. Aika tilaa.
Ei mennä sinne. Se on kiinni sinne. No. No joo, tämä on hienoa, että tänne kun pääsee. Siellä on makuuhuone. Tämä on kuule pihapaikka. Hanski on sitten, joo, hän on siitä rakentanut tästä, että tämä on Hanski ympärivuotinen koti. Joo, joo. Vähän asuu tässä, että se on täällä leiviuunit ja pelit ja vempelit. Joo, täällä on, joo. Se on sitä parempaa, no, se on joitakin niinku niitä aina siinä tupakkaan sillä pahviholokilla ja joo, joo. Kyllä ihan lähellä ei, ei kyllä kyllä ihan. Meillä tänään ajelleen pois vatkoa. Täällä on niin on. Kartta. Täällä sitten joku akri. 8 kilowattia aggregaatti. No niin justiin. Vesijäähytteinen aggregaatti. Mites tuleeko se voima sitten tästä vai mites se? Ei, se on oma siinä. Pistän sen käyntiin sitten. Niin, mutta onko vähän rälläkkää rupeaa pyörittämään, niin tarvitsee virtaa vähän enemmän. Tuolla paneeli. Kyllä tuolla pyörii, sinä katsot tuota niin 3 kilowattin inventteri tuossa. Joo, mä kattelin, sulla on paneeli tuolla katolla. Ja joo, paneelit on katolla. Ja... kolme kilowattia riittää. Joo. Riittää jo rälläkkää hyvin, no, se lähtee. Joo, se on ihan hyvä. Sitten taas sitten, joo. Ai joo. Otan tästä vielä yhden yleiskuvaa, joo. Joo. Muurattu septitankki, sinne menee melkein 3 litraa. Aha. Jätevettä tuolla tankissa. Jätevettä, niin meillä on jäytysvettä. Joo, no. Tämä on jo hieno homma. Tässä on sitten öljylämmin. Öljykattila, siellä on, se on oma kotitalon kattila. Skaani on vieras. Joo, näitä on tullut joskus ajettua monen laivan. Joo, ajossa. Tie vaikka olisi tämä. Tai joskus 70-luvulla. No jos Turun saaristolla olet ajanut, niin sitten olet ajanut. Ei voi mennä, mä koeajoin näitä Skaanian tehtävä. Joo. Tämä on Turun saaristolla, kun tämä hävitys on 2005. No joo, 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 hävittikö tuossa yhden lauta. Tää on kuuma. Joo. Kyllä. Joo, tää on siinä. Tää on sitten tämä maalitettu. Tää on konehuoneen puoli. Mä jätän.
Palatsilla oli töissä. Vähän huolehti meillä, että meidän juostiin tuolla pyhälläkin. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Kauhean selkeä, mutta ei sen mukaan suunnistella. Ei ehkä kuori on tuolla. Päivää. Siitä menee vielä raput alaskin. Joo, siinä vaan. Joo, no sinne. Varovasti vaatteet. Thank you.
Ei ole kannut sillä tavalla. Joo, tässä on kyllä ollut keittiä.
ovi siitä. Joo, tuo on tosiaan yllättävää, että se on niin. Siinä on meidän navigaatio, vaan läppäri läjää. Ja tuossa on vara. On se, niin. Se on aina, ainoa kartta käytössä, mutta sitten läppärillä on. En oikein tykkää siitä. Niin joo. No joo. Joo. Ja tota niin, ja sitten tästä on päästä. Ei olisi ihan heti arvannut, että asun kauan. No, joo, tää on tänne vähän piilotettu. Joo, ja mä näkee niinku justin näkee siitä sitten. Joo, ja tosta pääsee sitten kummalta puolen vaan sitten. Halkoja joutuu vähän pienentämään sitten, ei tietenkään samat, mitkä tuonne laivan kuljettamiseen. No tässä ei ole enää höyrykoiru. Ai niin, tässä oli, jaha, joo, selvä. Se on jo aikanaan sillä tavalla, ammattikaton jälkeen, niin, no, tota, niin tämä oli vannassa romuksi. Sitten tuo Matti Kivistö tota, niin, tämän osti ja pelasti. Ja, just, joo. Ja tota, niin, silloin ei voi enää mahdollista sitten siihen tuli. Tästä pääsee. Tuli sitten niin. Dieselmoottori sitten, että, niin. Mutta muu vetolaitteesta on alkuun. Joo, pitäisi pienet saadet, että tiedät, että me pitäisi pitää yhteyttä ja liikkaa tällaista.